FinJoy 2008 on Kanadan suomalaisen yhteisjärjestämä festivaalitapahtuma, joka pidetään tänä vuonna Torontossa. Tapahtuman puheenjohtaja Hans Myrskog on tehnyt paljon töitä hienon vapaaehtoisjoukon avustuksella juhlien onnistumiseksi. Hans Myrskog, tervetuloa Takäläinen.com uutistuupiin. Hienoa. Kiitoksia. Kanadan suomalaiset suurjuhlat ovat olleet todella kesän huipputapahtumia joka vuosi Kanadan suomalaisille. Se on ollut perinteellisesti erittäin tärkeä tapahtuma ja tätä perinnettä odotetaan jatkuvan vielä monia vuosia. Tietysti tämän kesän juhlat, jota nyt ollaan rakentamassa Torontossa, ollaan puhallettu yhteen hiileen jo lähes kolme vuotta näiden juhlien järjestäessä. On ollut kaikki paikalliset seurat ja seurakunnat mukana suunnittelemassa ja kehittämässä erittäin mielekästä ohjelmaa. Tämän kesän juhlat tuovat tullessaan erittäin tasokasta esiintyjäkaartia, on konserttia, on näytelmää, on mielekkäitä luentoja ja on lastenohjelmia, on tanssia ja ihan kaikille on mielekästä ohjelmaa tarjottavilla, että kannattaa tulla. Kuinka laajalta alueelta odotatte osanottajia ja esiintyjä suurjuhlille? No, esiintyjiä meille tulee Vancouveria myöten sekä Floridan Lakeportista asti tulee esiintyjiä sekä vieraita. Ja Suomesta monesta eri kohteesta tulee, Kuopiosta tulee, Pohjanmaalta tulee runsaasti esiintyjiä sekä vieraita. Nordic Fair 2008 pidetään samaan aikaan. Kerrotko tästä tarkemmin ja miten se liittyy FinJoyn tapahtumaan? Nordic Fair, joka tarkoittaa suomalaisia tai pohjoismaisia messuja. Tämä messualoite lähti ihan meidän suomalaisten käsistä noin vajaa vuosi sitten. Ja nyt ollaan rakennettu sitä messuasiaa Pohjoismaiden edustajien kanssa. Ja tässä juhla-alueella niin on erittäin monipuolinen, mielekäs pohjoismainen ohjelma. Ja Pohjoismaiden lisäksi on vielä Eesti on halunnut olla mukana tässä juhlassa ja nekin tuovat tullessaan sitten estiläistä ohjelmaa. Ja tietysti kaikki nämä Pohjoismaiden liikkeiden edustajat ovat sitten nähtävänä tässä torilla, että kannattaa tosin osallistua näille messuille ja runsaasti odotetaan vieraita. Olettaisiin noin 5000 vierasta tämän viikonlopun aikana tulee osallistumaan meidän messuille. Ja vielä voin nostaa hattua suomalaisena, että se oli suomalaisten aloitteesta tämä messuasia lähti liikkeelle ja mikä sen hienompaa onkaan, kun me voidaan rakentaa yhdessä suomalaisten ja Pohjoismaiden kanssa suunnitella ja kehittää uusia asioita. Mistä saa tarvittaessa lisätietoja kyseistä tapahtumista? Siis näitä kesän huipputapahtumastahan saa tietoa meidän juhlan kotisivuilta, mikä on finjoy.com tai sitten nordicfair.com, mutta myöskin saa puhelimitse numerosta 9905 773 1069. Tästä numerosta saa tilattua ilmoittautumiskaavakkeet ja saa yksityiskohtaisia tietoja tästä numerosta 7 päivää viikossa. Ei mitään muuta kuin nyt Torontoa kohti, vaan tilataan liput ja sinne. Näin on. Kiitos kauheasti Hans Myrskog. Toivomme hienoa menestystä juhliin. Nyt kaikki reippaasti mukaan suurjuhlille.